Hyvää iltaa. Tässä Yle Uutiset Lounais-Suomeen ja Minna Ruusvalla. Jätevesiongelmat uhkaavat elintarviketeollisuuden työpaikkoja Eurassa. Euran jätevesiongelmat uhkaavat alueen elinkeinoelämää. Kuntalaiset pelkäävät, että laajennusta suunnitteleva HK-Scan vie broiler-tuotantonsa pois Eurasta. Vastikään laajennettu jätevedenpuhdistamo osoittautui jo viime viikon sateissa liian pieneksi. Laitos joutui päästämään osin puhdistamatonta jätevettä Eurajokeen. Tuossa alla lipuva Eurajoki on kokenut kovia viimeisten vuosien aikana. Jätekuorma on enemmän mitä puhdistamo voi puhdistaa. Ja viimeksi viime perjantaina pelkkä vesisade toi melkein sitä itseään tuohon jokeen. Pahalta kuulostaa. Jollakin lailla ajatteluttaa se, että missä kohtaa olisi tarvinnut tehdä toisenlaisia päätöksiä. Kallistahan se on nytkin, että se on todella kallis euron kuntalaisilta tämä jätevesimaksu. Ehkä suurin syy, että ei paperikuidut ja kanarasva ei sovi samaan astiaan. JVP Euran vastikään valmistunut saneeraus maksoi noin 5 miljoonaa euroa. Nyt tuo kyseinen laitos tarvitsee vielä varoaltaan ja siihen tarvitaan joitakin satoja tuhansia. No mun on vakava epäilys siitä, että HK lähtee pois, jolloin kapasiteetti on sitten siltä osin riittämään, että monettaisiin, että HK lähtee, kun maine menee. Euran kyläraitilla pelätään siis, että esimerkiksi HK saattaisi jättää Euran vaikkapa tuon jätevesiongelman takia. HK on yksi jätevedenpuhdistamon omistajista. Se olisi iso isku Euran kunnalle ja tämä asia tiedetään kyllä kunnan talollakin. No mä en halua HK:n puolesta vastata kysymykseen. Me pidämme tärkeänä, että kaikki tuotantoedellytykset ovat kunnossa ja näitähän on paljon muitakin kuin veteen ja jäteveteen liittyvät kysymykset. Ja tärkeää on nähdä, että otamme opiksi menneestä ajasta ja laitamme tulevaisuutta varten asiat kuntoon.